Itäjärventien ulkona kiekosta, mutta kulapaidoista tilanteeseen apua antavat Lahtinen Hakanen kaksikko ei kuitenkaan hyökkäistä tuosta, vaan nyt tulee Terry Andio lähtee heti laukomaan, hakee hyvin takakulmasta. Puolaisilla vielä erinomainen paikka tästä luoda hyökkäysalueelta, vaikka minkälaista tilannetta. KV kuitenkin voittaa tuon aloituksen ja näin ollen KV mahdollisesti pääsee vielä kerran kokeilemaan. Eipä onnistu, mutta loistopaikka aukeaa siihen. Vielä maalin kulmalla Kivelälle. Kivelä hetken itsekään ei tiedä missä kiekko on, ei sitä tiedä Virtanenkaan, mutta KV-puolustus sen sijaan on tuossa tilanteessa vielä hereillä ja pelastaa sieltä aivan maaliviivalta. Ja näin ollen avausmaali ensimmäisessä erässä jää tekemättä ja näkemättä. Puolustukseen ehtii kuitenkin Järvinen Pilkilin avuiksi ja näin ollen tuosta ei Tuomala sitten pääsee yllättämään, mutta Järviseltä paha hassi ja siihen iskee 2-1, 3-1 ja oi oi minkä paikan meinaa siitä pikkunätillä klap klapilla Espoo luoda, mutta Järvinen kalastelee sieltä takaa pitkällä siimalla tuon vielä pois ja sen jälkeen luo uuden tilanteen toisessa päässä Järviseltä aikamoinen tupla, ensin pelastetaan aivan päivänselvä maalipaikka Espoolta. Se on ryöstö ensin omassa päädyssä, sen jälkeen hyökkäys päätyy kiekon kanssa KV-porukalla. Vihellystä tulee, KV lähtee iskemään vasemmalta sisään, Markkula, levitys Purmolalle, joi herranen aika, minkä laaserin painaa Toni Purmola takaylänurkkaan. Siinä kuuluu ylälehtereille asti semmonen jap, kun kiekko lähtee Purmolan lavasta. Ja löytää tiensä takaylänurkkaan ohi Oskari Parviaisen. Jälleen kiekosta ohi Seppänen. Lisää palottua omilleen ja nyt lähtee nostamaan Jämseen. Vauhdilla tulee Tuomala kaveriksi. Tuomalalle erinomaisen paikan tarjoilee pikkunätillä. Lätyllä siinä Jämseen, mutta ei onnistu Juuso Jämseenin tarjoilusta Tuomala. Hakala pitkällä, korjaa Järvinen siinä pitkällä mailalla. Onnistuu jälleen purkamaan ja nyt aukeaa Purmolalle yllättäen läpi ja jo Tomi Purmola yrittää tällä kertaa längistä tuo, mutta missä on Seppänen Elforsille, se on pikku hava ja siitä aukeaa Jämsenille paikka, Jämsen läpi ja joo ja ujuttaa lukemat 2-1. Juuso Jämsen nappaa kiekon KV-pelureiden pikkuisen nukahduksen jälkeen hyökkäys siniviivalla. Karkaa läpi ajoon ja tuikkaa putkista 2-1 kavennuksen. Ja sekös näitä karvahattuja naurattaa. Ja tuohon tilanteeseen hyvin ja sen jälkeen karkaa jälleen läpi ajoon valkopaidat. Ja Hämäläinen nyt on Virtanen tuossa tilanteessa vahvempi. Janne Hämäläinen tällä kertaa kiekon riistäjänä KV:n hyökkäys sinisellä, mutta tällä kertaa Virtanen kestää. MTV-katsoma mainoskatko. Tamminen levittää Kinnuselle. Kinnunen loistavasti löytää takakulmalta omia. Nyt katsotaan, ettei Jämseen satuta. Itse ei satuta. Kyllä siellä sen verran lemeä hymy on, että vaikka pikkusen tekisi kipeää, niin ei haittaa, niin kuin Mertaranta sanoisi. Juuso Jämseen toinen maali tähän erään. Laidassa Hämäläinen. Hämäläinen kiertää maaliin ja hakee syöttöpaikkaa. Viivasta se löytyy. Loistava laukaus Miro Keskitalolta. Heippa vain! Se voi olla myös kova, jos se on tarkka. Miro Keskitalo. Siinä saa poweri kyytiä. Järvinen. Purmola jälleen lähtee, hyvä veto siitä P-pisteiden välistä. Tällä kertaa se kuitenkin kolisee pääty plekseihin. Nyt aukeaa Seppäselle paikka, Seppänen! Seppänen ujuttaa pelin tasoihin. 11.09 jää kelloon aikaa. Ja Parviainen voi vain todeta, että sinnehän se nyt napsahti. No can do. Vainionpää löytää tilan, aukeaa loppuun asti ja Samuli Vainionpää! Herranen aika!
Mistä löytyy mieheltä tuollaiset kädet yhtäkkiä? Joku saattaisi epäillä, että on joku siimaviritys kiekossa lapaan liitettynä, kun noin hyvin pysyy Vainion päällä hansikkaassa. Liikuttavan likellä, mutta liki ei lasketa. Pelataan kiekko maalin eteen ja kolme. Sieltä löytyy Niko Kivelä, joka tasoittaa ottelun, kun 3.56 on kellossa jäljellä. Kokemus on rautaa. Se on nähty tänäänkin. Nyt näyttäisi ainakin yksi tulossa olevan lisää, mutta vielä on minuutti melkein peliaikaa tapahtua vaikka mitä. Ja siinä meinaa tapahtua, kun Jerry Ant pääsee tuohon Virtasen torjuntaan. Ja Hakasella ensimmäinen vaihto venähti sinne minuuttiin ja kymmeneen. Seppänen iskee irtokiekkoon ja iskee miehen kiinni. Markkula, pääseekö karkaamaan? Heikkinen, missä jalat? Ei kyllä Heikkinen puolustussuuntaan liikahda enää millään tavoin. Ja siitä lähtee KV 4-3 vastaan ylivoima. Lahtinen antaa Hakaselle. Lahtinen lähtee laukomaan ja game over. Niko Lahtinen ratkaisee tämän ottelun, kun 15 sekuntia ehtii Laakson jäähyä kulua. KV:n tämän kauden viides bonuspiste voitto jatkoilla kotikentällä. Hakanen ja Markkula tuosta syöttöpisteet kairannevat. Ja Lahtisen maalilla KV ottaa 2 pistettä, se on Lahtiselle kauden 13 osumaa.